Halusin, että kaikki tietäisivät, mitä varten on näin huonossa kunnossa. Menin tämmöiseksi hermoliäkkele 26-vuotisena. Sillä tuli ihan kuin MS-tauti. Kysyin myöhemmin psykiatrilta huonontako Rivatrilin lihaksi. Sanoi, että huonontaa. Tiedän jonkun, joka on mennyt niin huonoksi Rivatrilin syönnillä, että joutui rullatuolliin. Sitä oli vielä hyvin iso annos. Sain vaihtoa sen peratsiiniin. Sillä liäkkellä tuli paljon muutakin pahoa, eikä siitä ollut edes mitään hyötyä. Se oli siihen, kun suututti niin kovasti. Suututtaminen ei vähenny yhtään. Korjavun paljon vasta sillä leikkauksella. Se maksoi 3000 €. Minä älysin lopulla, että ei ole tärkeää jaksoa nostella paljon painoja ja jaksoa kävellä paljon. Tärkeää on, kun sopi omassaan asuttua, piettyy asuntonsa siistinä ja itsensä pestyy ja tehtyy keppeet tupatyöt. Lainausmerkkeissä sanottuna tupatyöt. Ja kun tunnelma pysyy hyvänä. Ennen kuin jakson nostella paljon enemmän, jakson kävellä hyvin paljon, ajo pyörällä ja hiihtekin. Minulla on assit pahasti ja tunnelma pillautui helpolla hyvin pahaksi. Minua suututtaa, kun jotkut luulut, että en osaisi ajo pyörällä. Kun keskustassa loppumatka on vähän ylämäkkeä, en saa siinä pyörää vauhtiin ja sen tautta en justissa siinä kohdassa ajaa. Ajaminen on jäänyt joka syksy sen tautta, kun tuo hermoliakin tekee koko immeisen jäykäksi ja kun syksyllä pitää olla enemmän vuotetta piellä, ajaminen on niin jäykkä ja kömpelö, jotta en kehto ajoa, vaan talutan koko matkan. Pyörä on pitänyt olla sen tautta, että siinä sopi tavarat kuljettua kaupasta. Älyttekö hupsut? Vielä tänä kesänäkin 2014 ajon pyörällä. Rupesin kävelemään rollattorin kanssa sen tautta, kun selkä kippeytyi. Ja sen kun helpolla kuovun enkä pääse itse ylös. Sitä on ollut jo vuosi. Halusin, jotta ihmiset tietäisivät sen, että minä tykkään venäläisistä ja halusin itsekin olla venäläinen. En kuitenkaan halus asua siellä. Siellä kalattomalla joku venäläinen ukko sanoi toisilleen venäjäksi, jotta ne eivät älly, kun hän vastaa venäjiä. Minä satun justiinsa sen ällymmän. Olen minä huomannut niihin puheesta monta kertaa jotta. Minun haettu vaan hyvin kovasti, kun en uskalla mennä niihin kanssa huostamaan, kun en osaa venäjiä kuitenkaan hyvästi. Pitäisi minun uskaltaa sanoa niille aamulla topri uutra, päivällä topri tien ja illalla topri vietser. Yhdesti sattui semmoinen, että on joku venäläisiin pien vaaleanruskea koira käveli minua vastaan irti tuolla, kun minä olin menossa kävelemään sitä mehtätietä. Ja sitten minä huomasin, että joku venäläinen ukko ihan niin kuin ehtisi ottaa siellä penttuin leikkikentällä. Sitten kun se oli tulossa pois, niin minä olin siinä seisomassa tiellä ja sanon sille, että etitkö koiru ja sanon, että pultokki. Sitten näytti olevan hyvin hyvä ja se samalla näytti ihmettelevän ja minä sanoin, että se män tuonne päin. Oisa minun pitänyt iljetä sanoa, että tamma olen kasapaaka. Vaikka siinä minä olisin kyllä tehnyt virheen, jos olisin sanonut, että maalenka, kun minä lopulla huomasin, että se on niin ukkokoira, niin minun olisi pitänyt sanoa maalenkin. Olen ollut paljon huonommassakin kunnossa ja hyvin paljon vahvonut, kun sain sen liäkkeen jättää. Minä olen siihen verrattuna hyvässä kunnossa. Minua suututtaa, kun huostat suomalaisesta sisuusta. Pitää kehua aina venäläisiä. Minä olen korjattunut venäläisellä sisuulla. Nyt on sen huostanut.